Moi, tervetuloa videoon. Tänään me kuvataan, tai no en tiedä monta päivää, mutta kuitenkin. Kuka pysyy pisimpään hevosen kautta ponin selässä? Ei siis, joo. Veera menee lianalla. Niin, mä en halua mennä salamalla. No, okei sitten. Ja sitten Elli. Mä menen Jannella. Just niin. Ja Viivi menee kristallilla. Jee. Sitten mennään varustamaan. Nyt ollaan varustettu. Miksi sulla, Inna, ei ole kypärää päässä? No kai mä tykkää. Haluatko, että mä kutsun mun äitin tänne paikalle, että se sanoo sulle? Ei tässä nyt näin pitänyt, mutta no kyllä se voisi ihan kertoa minulle, tai koska ihan turvallisuussyistä on. Okei, no. Äiti! No mitä kuuttis, moro? Niin, että mä en muka saa mennä olla ilman ratsastuskypärää. Että niin, että voitte sit sanoa tolle, että mä saan ratsastaa minun ratsastuskypärää tällä. Meillä on semmoista haastetta, että että tänään ollaan, kuka pysyy pisimpään hevosen selässä tai ponin, niin olisi hyvä olla tuolla liannalla tuolla kypärä päässä, koska hän on vähän semmoinen pukittelija ja semmoinen, niin no, kyllä se saa nyt olla ilman kypärää. Niin. Niin. Apua. Niin. Just tuon takia olisi hyvä olla tuo kypärä. Mutta no, annetaan sitten kerran mennä. Tänkö takia minun työt keskeytettiin? Heippa! Okei, no mutta nyt ollaan hevosten selässä ja nyt tämä kilpailu lähtee Y, T ja nyt. Saako käydä vessassa? Ei. No mä pissaan sitten jonkun päälle. No et tot pissaa. Mennäänkö illalla kautta yöllä yömaastoon? No ehkä. Oot sä joku nössö? No en. Moi. Nyt mennään yömaastoon. Äännös, Janna. Sinulta ei. No kyllä pääsen. Nyt tätä haastetta on kulunut tasan 24 tuntia. Tuossa äsken kyllä oli aika paha silta, että tässä kaikki selviää siitä, eikä tipu. Ei apua, mä tippun, en mä uskalla mennä tuossa sillasta. Apua. Kyllähän sä selviät hyvä. Tää on vähän kehnaa. Sit kunnon pahkeet. Hyvä. Mikä toi oli? Oliko villihevonen? Apua.
Mitä kävi? Se sattuu tosi paljon nilkkaan. Oliko se joku villihevonen? Ei ole mitään hätiä. Siitä olisi olla villihevonen, mutta soitanko minä jotkun paikalle vai soitanko äitin vai minkä? Soita mun äiti. Yksi tippunut. Voi ei saa tommosesta sanoa tolleen, kun sille voi sattua tosi pahasti. Niin, mutta se tarkoittaa sitä, että mä oon Johalla. Hehehe. Oi voi, jos mulla olisi sattunut tolleen. Moi, täällä on hätätilanne. Veera kaatui, kun villihevonen meni siitä, niin kehtaatko Mimmi tulla paikalle, kun sinun lapsesi kaatui? No tietysti minä tulen. Mitä se taas on sattunut? Taas tämmöisiä videoita päällä. Minä piti sanoa sitä vielä, että minä en voikaan tulla paikalle, kun minä olen itse täällä kotona, niin en nyt jaksa tulla, niin pärjäättekö te siellä? No, Veera vähän sattuu, niin no, me varmaan tuodaan sit sinne tallille, niin tuut sä sit hakemaan. Mä tuun sieltä sitten takaa. Sit vielä mun vuoro. Mä aion mennä vielä. Hyvä Kristal. Hyvä. Mä tipun vielä. Ai. Se tarkoittaa sitä, että minä voitin. Jee! Semmonen video tällä kertaa. Kiitti kun katsoit. Moikka! Ja muista tilata kanava.